toi on alasti sen asuntovaunussa. What? Hei kaikille, minun nimeni on Emma Kakkonen ja tervetuloa tänne seuraajien kesämokien kuuntelutilaisuuteen. Mennään vaan ensimmäiseen mokaan. Ja tää video ei todellakaan ole noin asiallinen, että niinku, nyt jos luulitte muuta, niin lähtekää vaan pois. Ok, älkää please lähtekää. Sori kaikille. No olin pari kesää sitten mun poikaystävän kanssa mun takapihalla. Siinä sit pari asiaa johti toiseen ja no siinä viltin päällä piti sitten alkaa puuhastelemaan, kun luulin, että ketään ei ollut kotona. Lopulta äiti tuli takapihalle kysymään meitä syömään. Ja no, se näki kaiken. Onneksi asutaan aika korvessa, eli ei ollut naapureita katsomassa. Hypättiin niinku suoraan syvään päähän. Siis nää monet teidän tarinat jättää silleen vähän roikkuu, mut koska me en niinku tiedä, miten se niinku siitä jatkuu. Me voin vaan kuvitella ehkä silleen, tai me kaikki varmaan voidaan kuvitella, että miten, minkälainen se tunnelma on sit siinä ollut silleen. Tosi harmillinen käänne tälle tarinalle. Kesällä olin kaverin kanssa lintsillä. Ah, lintsi, best. Päätettiin sit mennä yhteen tosi hurjaan laitteeseen, joka pyörii ja kääntyy silleen ympäri. Sen nimi on muuten Kehrä. Oli. Muuten oli Kehrä. Siis joo. Kehrä. Onko se joka menee silleen näin? Ja sit se lähtee silleen... ja sit se menee silleen päin. Siis se on niinku yksi niistä harvoista laitteista. Tai ok, tosi monet pyörivät laitteet musta on silleen persästä, koska niistä tulee pakostikin huono olo. Mut siinä just niinku on tullut mulle niin huono olo. Ketä ei nyt kiinnostanut. Jatkaanpä sitä tarinaa. Joo, okei. Okay. Ja vielä just ennen sitä, kun oltiin syöty jätskit ja nakkii ja ranskalaisia, juotiin myös limukkaa. Ihana sana, limukkaa. Aion käyttää tätä. Tiesin, etten kestä sellaista laitetta, mut kun kaikki kaveritkin meni, niin mä sitten päätin mennä myös. Laite alkoi ja me kiljuttiin. Se oli kivaa alussa, mut sitten. Kun laite oli pysähtynyt ja oltiin päästy pois, me kaikki oksennettiin ihan sikana! No en ihmettele, kun te olitte syönyt just jätskiä ja nakkiä ja ranskalaisia ja juonut limukkaa. No mä en oksentunut, kun mä kävin siinä, mutta meinasin oksentaa, vaikka mä en ole syönyt mitään näistä, joten mä voin ymmärtää teidän olon. Yli 50 ihmistä tuijotti meitä, sit vaan juostiin vessaan, jossa oksennettiin vielä 3 kertaa. What? Teillä on kyllä ollut siis niinku tosi paha olo, että mulla ei ole siis niinku noin paha olo ollut, kun me on käynyt tuossa laitteessa. Että niinku vielä 3 kertaa sen jälkeen. Tiettäkö, kun vielä huvipuistossa tulee aika kalliit nuo kaikki ruuat, nuo kaikki ranet ja jätskit ja limukatkin. Niin harmi sitten, että on kaikki samoin tien lentänyt ulos, että siinä meni hyvää rahaa hukkaan. Ehkä niissä pyörivissä laitteissa kannattaa käydä ennen ruokailua, eikä ruokailun jälkeen. No niin, 2.d. Olin tosiaan kavereiden kanssa ulkona ja päätin jekkuna varastaa kaverini pyörän. No sitten siinä ajelin häntä karkuun ja tulin johonkin järven kohdalle. No siinä oli alamäki ja yritin jarruttaa, kunnes tajusin, että jalkajarrua ei ollut. Pyörässä oli siis käsijarru, mutta siinä hätääntyneenä en ehtinyt painaa. Ja sitten ajoin täyttä sinne järveen ja pyörä ja vaatteet ihan märkänä. Edelleen naurattaa tää. Okei, tää on hyvä, että sua edelleen niinku naurattaa tää. Kun nää monesti loppuu, nää teidän tarinat silleen, että edelleen hävettää tää. Edelleen naurattaa tää. That's good. Mut silleen, en tiedä, onko se hauska jekkua pölliä kaverin pyörä ja lähteä karkuun. Myös toi kuulostaa vaan ärsyttävältä. Sori, ei silleen henkilökohtaisesti. Mut onneksi oli kesä ja järvi on ollut varmaan sit ihan mukavan lämmin ja ihana. Ja kesä on kuivattanut sen. Et ei ollut vaikka silleen kevät ja sä olisit niinku sit siitä liusunut, tiedätkö, niinku jäälle ja se jää olisi mennyt rikki. Ja sä olisit mennyt sinne jäiseen veteen ja saanut hypotermia ja sit vaikka hukkunut. Anteeksi, että mä annoin nyt näin pelottavan mielikuvan, mutta tämän takia on hyvä aina niinku olla vastuullinen. Ei voi koskaan tietää. Niin, että onneksi oli se kesä. Nyt mä annoin jollekin traumat. Mut siis that's life, tiettäkö? Niin voi käydä. En mä keksinyt sitä. Se vaan on. Olin koriskentällä pelaa friendin kaa ja idioottina meen yrittää saada palloa silleen jalan ali toiselle puolelle. Ai silleen.
Mä oon kanssa yrittänyt sitä. Ja osun sillä pallolla munille. Ai piip, sattu. Mä en voi samastua tohon, vaikka mä oon yrittänyt sitä samaa. Varmaan ihmettelette, miksi? Miksi semmoset voi samastua siihen, että palleihin sattuu? No, johtuu siitä, että surprise, mulla ei ole paljon. Mutta siis, mä en voi kuvitella sitä kipua, koska mä en ole tuntenut sitä kipua. Mä en voi sanoa, että voin vaan kuvitella, koska mä en voi kuvitella sitä. Mut mä voin uskoa, että se sattuu ihan sikana. Ja vielä kun se pallo niinku pomppaa siitä maasta, niin joo. Kerran kun olin rannalla, menin uimaan. Sitten kun tulin sieltä vedestä pois, mun yläosa oli liikkunut silleen, että näkyi ihan liikaa. Oli kyllä tosi noloa ja ahistavaa, kun jotkut vanhat miehet tuijotti teinityttöä, eli mua. Ja en saanut edes heti korjattua mun yläosaa. Voin kuvitella, että on ollut ahistavaa. Siis me itse asiassa kannattaa käydä kuuntelemassa mun ja Millan podcast-jakso, jossa me puhutaan rantailusta ja noloista tilanteista rannalla. Tällöin me voin kuvitella, että olisi kans käynyt mulle tai Millalle. Ehkä tää on Millan kirjoittama. Milla. Mut siis, mä oon kanssa miettinyt sitä, että oikeesti, okei, ehkä turha mennä siihen, mut silleen, no kun bikini yläosat, varsinkin semmoset, tiettykö, semmoset kolmion muotoiset, niin ne on todella niinku semmoset, että se niinku, sun ei tarvii ku hypätä tälleen. Sun ei tarvii ku hypätä tälleen. Niin ne menee silleen, ja kaikki on vaan silleen, niinku näkyville. Että tässä teille. Niin tota, ei ihme, mut ei se oo niin vakavaa, oikeesti. Se ei oo niin vakavaa, niinku tissit. Silleen miehilläkin on tissit, tai niinku nännit. Ja jos joku on tuijottanut, niin shame on them. Niinku, oikeesti. Oltiin mun perheen kanssa reissussa asuntovaunulla, semmosella asuntovaunualueella, jossa oli ihan sikana porukkaa. Olin just tullut uimasta ja olin vaihtamassa vaatteita siellä asuntovaunussa. Otin vaan ihan normisti uikkarit pois ja tajusin, että kaikki mahdolliset ikkunat oli auki. Ja kaikki 30 metrin säteellä olevat ihmiset näki mut alasti. En lähtenyt pois siellä asuntovaunusta koko viikkoon. Hävettää vieläkin. Ei! Siis koko viikkoon. No en usko, että sä oot ollut siellä asuntovaunussa silleen koko viikon. I don't think so. Mut jos oot, niin aika harmillista. Et silleen loma on sit mennyt vaan siellä. Silleen miettikää nyt, jos te ite näette jonkun jossain alasta. Vaikka just jossain asuntovaunussa. Niin oot sä vaan silleen, että jäät kattoo silleen. Toi on alasti! Sen asuntovaunussa. What? Vai otti sitä vaan silleen, oh, ups, joku on unohtanut laittaa verot kiinni. Niin, ainakaan toivottavasti ette sitä ykkösvaihtoehtoa. Niin silleen, toi on niin inhimillinen juttu. Silleen itse ainakin, no mulla nyt on silleen, että mun ikkunoista saattaa näkyä jollekin niin kuin ihmisille, aika monellekin. Niin tota, kuka ei vaihtaisi vaatteita omassa talossa tai omassa asuntovaunussa. Varmaan kaikki mun naapurit on nähnyt mut jossain vaiheessa alasti. Mut I don't really care. Siitäpähän on. Olin kavereiden kanssa totuus vai tehtävä? Mä otin tehtävän ja tehtävänä oli mennä alasti pyöräilemään postilaatikolle. Meidän postilaatikolle oli matkaa 300 metriä. Niin onhan siinä jonkin verran matkaa. No onhan siinä jonkin verran matkaa. Mun naapuri tuli, siis mie veikkaan, että tää asuu jossain silleen vähän maalla. Koska et postilaatikolle on näin pitkä matka. Mie en usko, että siellä on hirveä silleen tyyppiä. Mun naapuri tuli vastaan mua sen koirien kanssa ja näki kaiken. Aa! Paras, mie rakastan tätä tarinaa. Toi oli hyvä tehtävä ja siis, jos silleen se oli ihan ines siinä tehtävässä. Tietenkin totuudessa ja tehtävässä oikeasti, jos joltain tuntuu, että ei halua tehdä sitä. Tai silleen, että se tuntuu ahistavalta, niin sitä ei pidä painostaa. Mutta mie rakastan ainakin itse aina totuutta ja tehtävää, jos tulee joku ihan crazy tehtävä ja sitten niin kuin voi vaan nauraa sille myöhemmin. Varmaan se naapuri on saanut ainakin vähän itsellensä huvitusta, koska onhan se nyt vähän random. Tämä oli hyvä tarina. Sanotaan nyt vaikka, että kiitos kaikille, ketkä lähetti tämän tarinan ja kiitos kaikille, ketkä katto. Jos katsot tänne asti, niin kommentoi vaikka kommenttikenttään, että pylly. Niin sitten kaikki ihmettelee, että what? Jos ei ole katsonut loppuun asti. Joo, hyvä. Ja muista tilaa tää kanava ja tykkää tästä videosta ja käy seuraa. Tässä on Instagramit ja joo, moikka!